Siivikon sisu tässä, terve! Tällä videolla esittelyssä kaksi robotan säilytysjärjestelmää ja työkaluvaunua. Video on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Robota Oy:n kanssa. Meikäläisen työpöytä se on näyttänyt tämmöseltä. Täynnä akkukonneita. Aina kun jotta rupeat tässä tekemään, niin ensimmäisenä raivata koneet jonnekin väliaikasijoitukseen. Hyllyt on täynnä vaikka ja mitä. Peräseinältä löytyy hyllytilaa. Mutta aina kun jonkun koneen käy täältä hallin perältä työpöydän äärelle hakemassa, niin tännehän se hyvin helposti sitten myös jää. No, voiko tämmöisestä pikkusesta akkukonehyllykästä olla mitään iloa tämmöisen määrän koneita järjestelemisessä? Tässä on paikat viidelle koneelle, mutta mullahan on tässä 9 akkukonetta, joille pitäisi löytää paikka. Siinä on nyt hyllykössä iskevä ruuvinväännin, mutterinväännin, kaksi porakonetta ja kuuma ilma puhalin sekä kaksi akkulaturia. Sinne menee kuuma ilmakone. Tuo on kuviosaha. Tuonne kuuma ilmakoneelle sivukahava. Ja siihen yhdistelmänaulain. Tänne yhden koukkuparin päälle menee sitten vaikkapa tämmönen moduulirasia, missä voi säilytellä esimerkiksi ruuaskärkkiä. Laturin, johon voi kietosta sitten tuohon koukkuun. Se on siitä aina sitten erittäin näppärästi löydettävissä. Tässä ylimmällä hyllyllähän olisi ollut vielä tosi kiva säilytystila näille akkuille. Mutta mulla nyt ei ollut muuta järkevää asennuspaikkaa tälle akkukonehyllykölle kuin tähän puuhyllyn ja työtason välille. Vaan akkuillepa löytyykin tosi kiva ihan oma säilytyssysteemi. Verkkokaupasta bytes.fi löytyy eri akkumerkeille omat pidikkeet. Muun muassa Milwaukee, Hikoki, Makita ja monta muuta merkkiä. Käypä kattoo, löytyykö sun akkumerkille oma pidike. Näitä Stealth Mount 18 voltin akkukonerunkopidikkeitä löytyy merkeille Milwaukee, DeWalt, Makita ja Bosch. Näin kätevästi saatiin pikkusella akkukonehyllyköllä
Ja akkupidikkeillä työpöytä ihan uskomattoman hyvään järjestykseen. Robotan työkaluvaunua on kahta eri mallia, ilman työkaluseinää ja työkaluseinällä. Työkaluseinän matkassa tulee ihan mukava setti näitä erilaisia telineitä, koukkuja ja renksuja työkaluille. Ja siinähän ne kulkee sitten matkassa lenkkiavaimet, meisselit ynnä muut siihen pisteeseen, missä niitä ikinä tarvitkin. Vaunua kasatessa voi miettiä tämän työkaluseinän kätisyyden jo valmiiksi, että miten päin tätä vaunua on luontevinta pyöritellä siinä työtilassa. Ja tässäpä pikku vinkki moduulirasioiden hyödynnettävyydestä vaunun käytössä. Robotan reikälevyseinän väri on neutraali vaalea. Sopii sen puolesta oikein hyvin vaikkapa myymälöihin. Tuo vaalea värihän on myös siitä hyvä, että se heijastaa valoa eikä syö valaistusta. Reikälevyseinälle on valittavissa käyttötarpeen mukaan erilaisia piikkejä, koukkuja, renksuja, spraypulotelinettä, ruuvitalttatelinettä, lenkkiavaintelinettä ynnä muuta. Tuo Robotan reikälevyseinissä käytetty reikäjako on 38 milliä, mikä on hyvin yleisesti käytetty jako. Ja on myös GVS-yhteensopiva. Nyt on marraskuun ajan voimassa Alekoodi-kampanja. 24 eri tuotenumerolla merkittyä tuotetta, -15% Alekoodilla Sisu 15, mites.fi-verkkokaupassa. Tuo Alekoodiin oikeuttavat tuotteet on merkitty videon kuvauksessa. Käypä katsomaan. Kampanjassa mukana pääpiirteittäin tällä videolla esitellyt tuotteet. Lisääkin monta muuta kivaa säilytykseen liittyvää tuotetta.